Hyvää huomenta ja tervetuloa mun uudelle videolle. Mä oon ihan tosi väsyneen näköinen vielä. Heräsin noin 20 minuuttia sitten. Kävin vessassa, heitin treenivaatteet päälle, otin tavarat mukaan ja istun tässä nyt pihalla ja lähden kohta ajamaan. Eilen oli hirveä migreeni ja muutenkin tosi outo päivä. Ja jotenkin tosi semmonen kummallinen olo. Toki tänään oli vähän parempi olo, kun aamulla heräsin, kun ollaan oltu senkin porukalla yötä, niin sain nukuttua kuitenkin semmoset 8 tunnin yöunet, mutta mua piinaa vieläkin se öisin, että mä herään joskus 3-4 aikaa ja voin olla tunti 2 hereillä enkä saa niinku unta uudestaan. Niin viime yönäkin heräsin kyllä, mutta sain sit aika nopea onneksi unen päästä kiinni. Nyt höpinät sikseen ja mennään sinne salille. Treeni on tehty ja korkataan tämä. Tää on siis... Noin. Nää Puhdistamon energiajuomat on niinku ihan mun lemppareita. Nokko ja kaikki tämmöskin ihan fine. Mut mä tykkään niinku kaikista niitä näistä. Ja näistä mulla ei oo ikinä mennyt vatta sekasin. Ja näissä ei oo mitään niinku pahoja juttuja tai mitään lisäaineita eikä mitään semmosia ihme... mömmöjä, mitä helposti noihin nokkoihin on lisätty. Oli hyvä treeni omalla tavalla. Jotkut kulki, jotkut liikkeet ja jotkut ei kulkenut yhtään. Tuntui, että sarjapainot oli joissain tosi pienet, mitä yleensä. Mutta sitten joissain taas niinku pystyi nostamaan ja tuntui niinku semmonen, oli oikein strong olo. Oli siis tänään olkapää, ojentaja ja selkä treeni. Kuulostaa niin tyhmältä, mutta kun mä en kuulu semmoiseen tai näytä semmoiselta perus saligenre ihmiseltä. Ja mä en pukeudu mihinkään niin kuin naisena, mihinkään Gymsharkin hienoihin vaatteisiin ja tälleen, kun menee salille. Niin sit kun on vähän isomman kokonen, sit on vähän semmonen olo, että mullakin on tosi ristiriita niin kuin tässäkin asiassa päänselle, että kun mä oon isokokonen, niin mun on itse välilläkin niin kuin vaikea tavoittaa sitä, niin kuin, että mä oon vahva ja jaksan tehdä asioita. Kun sit taas helposti tulee semmonen olo, että mun ei kuuluisi olla semmonen, kun mä oon vähän isomman kokonen. Tai tiedätkö, niin kuin, että pitsitä... Kuulostaa tyhmältä, mä en saa järkevästi niitä sanoja mun sisältä ulos, miten mä haluisin. Mutta jotenkin on semmonen olo välillä, että minä en kuulu tuonne salille, vaikka kaikkihan sinne kuuluu. Ja kaikille kuuluu liikuntaa, kaikki saa liikkua ja käydä salilla. Mutta välillä on semmonen olo, että mä en tiedä, missä mun paikka niinku oikeesti on. Ja et kuulunko sinne. Sen takiakin mua välillä ahdistaa ja just se ihmismäärä ja ehkä yksi syy, minkä takia se ahdistus tulee, on just toi, mitä mä äsken niin kuin sanoin, että ei tiedä, kun on vähän erinäköinen ja kokonen sinne saligenreen, niin jotenkin se, että varsinkin niin aikoina, kun on paljon ihmisiä, niin sitten tulee semmoinen olo, että ihmiset vähän kattoo, vaikka todellakaan ne ei todennäköisesti kato, että se on vaan täällä oman pienen pään sisällä
Tästä tuli nyt jotenkin ihan super monimutkainen, mutta siis toivon, että ymmärrätte, mitä tarkoitan. Ja mun mielestä liikunta kuuluu kyllä kaikille näin, mutta sitten jotenkin kun se on itsestään kiinni, niin sit ajattelee silleen, että kuulunkohan mä tonne salille, kun mä näytän täältä ja voiko mennä sinne ja mitä ihmistä ajattelee. Nyt mä lopetan tähän höpöttämisen ja joo, mä en niinku... Ne mun videot aina eskaloituu ja mun höpötykset aina eskaloituu jotenkin ihan kummalliseksi. Me lähdettiin vähän Jenkin kanssa nyt liikkeelle, käymään vähän asioilla. Ja mä olin tuossa aurinkoa hetken ulkona. Kunnolla paisto aurinko, niin oli ihanaa, eikä ollut ihan hirveästi pilviä vielä. Nyt toki on. Ja laitoin kyllä myös aurinkorasvaa, niin kuin näytin tuossa mun... Mitä laitoin, kun tulin suihkusta? Niin laitoin myös aurinkorasvaa, mutta se oli ylhäällä, niin mä kävin hakemaan sen sit sieltä. Ja musta tuntuu, että mulla on aina tää lippis päässä, mutta sit taas mä tykkään ihan sikana tästä vaaleanlillasta ja vaaleanpunaisen komposta. Senkin on käymässä tuolla Audi Centerissä, mä en tiedä, se kävi hakemaan jotain maalinpaikkausainetta. Mennään tästä sit vielä vähän myllyyn ja mun pitäisi etsiä itselleni uikkarit. Ja sanotaanko näin, että tämän kokoisena ihmisenä se on hyvin haastavaa. Ja mä oon myös sen mallinen, että niin lähdetään metsästään mulle uikkareita. Katsotaan, mä toivon, että löytyy jotkut tosi hyvät, koska mulla ei ole mitään kunnon, niin kuin on mulla parit, mutta ne ei istu nekään hirveän hyvin ja mulla ei ole hirveän niin kuin mukava olo niissä. Ja juhannukseen tarvis nyt niin kuin uikkarit, kun ollaan varmaan aika lailla koko juhannus, niin kuin otetaan areja, uidaan ja grillaillaan ja semmoista kesätekemistä. Myllyssä käyty, kaikki kaupat koluttu läpi, siis kirjaimellisesti kaikki, mistä löytyy niin kuin naisten ojapukuja. Ja se oli yhtä tuskaa niin kuin ajattelinkin, ja ei löytynyt yhtään mitään. Ja siis mua niin kuin turhauttaa jotenkin se, että mäkään en ole mistään niin kuin isoimmasta päästä. Mä tiedän, että mä en ole mikään pieni, mutta mä en ole mistään isoimmasta päästä. Ja mulla on tosi haastava mallinen kroppa, niin kuin musta tuntuu niin kuin kaikille vaatteille, että mulla on tosi leveä lantio. Ja leveät hartiat. Ja sit muualta mä oon semmonen tasapaksu. Ja ei siis vittu, kun ei vaan niinku löytynyt yhtään mitään. Siis kaikki oli semmosia, että ne niinku meni päälle. Mut sit ne jäi niinku periaatteessa tästä kohdasta liian lyhkäsiksi. Et mä en saanut vedettyä niitä edes ylös asti. Kun se oli niin lyhyt se kangas periaatteessa, että sen torson... Eiks tää torso tää, mikä on tässä välissä? Torson pitäisi olla niin lyhyt, että sit se mahtuis. Sit oli semmosia uikkarei, että kun mä testasin ne, niin ne oli just sitä high-leg-mallia, että ne on tosi niinku periaatteessa pitkänmalliset tuolta alhaalta, niin sit siinä käy niin, että haaravälissä näkyy puolet. Ja en mä niinku siis, mua niinku turhauttaa niin paljon ja kauheat itse inhot tällä hetkellä, koska mikään uikkarit ei niinku oo hyvät, mitkään ei niinku mahu. Ja mä en niinku tiedä, miten jotkut isommat ihmiset niinku oikeesti löytää ja näyttää hyvältä niinku ne päällä. Nyt me suunnataan Stadium Outlettiin. Fingers crossed, että löytyis. Tuolla pitää toi pesukone tommosta ihmeääntä, et älkää ihmetelkö. Mut oli kyllä aika mahdoton tehtävä, mutta mahdoton tehtävä onnistui. Ja löysin uimapuvun, siis tämmönen ihan perusmusta, missä on selässä tämmönen nyöri, niin se näytti tosi kivalta selästä, kun sit selkä näkyy kuitenkin. Tämä maksoi siis vaan 15 euroa Stadium Outletista, niin ei ollut pahan hintainen. Sitten juhannukseksi, mulla on siis sandaaleja kyllä, mutta mulla ei ole semmosia, mitkä kestää vettä, niin tämmöset
vähän kusiset, muoviset sandaalit, millä voi mennä uimaan ja kaikkea, jos on niinku kivinen pohja tälleen. Ne oli vissiin kanssa 15 euroa nää niinku sokin. Ja ne on vähän tommoista niinku glitterimässä se nyt tässä näin, mutta siinä on vähän glitteriä. Niin ostettiin sitten matching kalastushatut, Senkki osti valkoisen ja minä ostin sinisen. Ja mä ajattelin, että mulle ei ikinä sopis mikään kalastushattu, mutta... Apua, miten tää meni? Mutta siis... Mä tykkään tästä ihan sikana. Mun mielestä sopii mulle ihan sika hyviä, kun tää on sininen, niin sitä käy mun silmien värin oikein hyvin. Niin nyt voi mennä viettämään juhannusta, hieno hattu päässä. Ja on uikkaritkin. Tää oli Nikein, tää oli vissi joku 25 euroa. Vähän ylihinnoiteltu ehkä, koska tämmösiä sai jollain 10 eurolla, mutta... Tää oli eka, mitä mä kokeilin ja tää oli hyvä ja tykkäsin väristä, niin... Näillä sitten juhannusta kohti. Tää olisi myös syömään. Mulla on tuolla niinku... jogurttia, laktoositonta turkkilaista jogurttia. Ja mä just tässä mietin, että onkohan se uhka vai mahdollisuus. Mulla on niinku maidoton ruokavalio, as you know, jos olette kattonut mun videoita. Ja mä en syö juuri mitään maitotuotteita. Ja varsinkaan mitään jogurtteja. Enkä näe, että välillä jotain juustoa ehkä. Ja mulla siis toi soijajogurtti, mitä mä oon nyt jonkun aikaa syönyt, niin se on ruvennut käymään niinku vattaan, tulee ihan hirveästi ilmavaivoja. Ja turvottaa, niin mä nyt kokeilen laktoositonta turkkilaista jogurttia. Ja toivotaan, ettei tulis mitään. Mut we will see. Eilen lopettaa video jo, mutta tultiin kotiin ja nukahdin, niin se jäi sitten eiliseltä välistä. Nyt mä oon tullut salilta, oli jalkapäivä, oli ihan crazy, siis jalat on ihan niinku sattuu, että huomista ja ylihuomista päivää odotellessa. Me lähdetään huomenna juhannuksen viettoon meidän äidin luo tonne maalle. Ja tota, juhannuksesta on tulossa sit juhannusvlogi, varmaan yksi mun lempivideoista, niin kuin mitä mä oon ikinä tehnyt, on se meidän viime vuoden juhannusvlogi, niin innolla odotan sen kuvaamista ja editoimista sit teille. Ja näette sitten millainen juhannus meillä oli. Ja tota noin, joo, olkaa varovaisia kaikki juhannuksena ja muistakaa kuitenkin pitää järki päässä, et ei saa hölmöillä eikä mennä kännissä uimaan eikä mitään tämmöstä, niin olkaa turvassa ja varovaisia ja näin. Mut mä laitan nyt tän videon pakettiin. Niin anna peukku videolle, jos tykkäsit. Mulla on vinopeukku. Ja kommentoi, jos tuli jotain mietteitä tai ajatuksia tai ihan muuten vaan. Muista tilata hei kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja mut löytää tosiaan Instagramista nimellä Senni Alise. Niin menkää siellä seurailemaan. Sinne päivittelen lähes päivittäin kaikkea, mitä mun elämään kuuluu ja mitä teen. Kiitos, että katsoit videon. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!